Tervehdys. Maailma on taas pykälän verran enemmän sekaisin, siis sillä tavoin, että kaikista maailman maista Pohjois-Korea antaa Venäjälle kehitysapua. Ei tosi vielä ruokaa, vaan tässä vaiheessa tykin ammuksia. Täällä kotisuomessa syksy saapuu perinteisin menoin, kun ammattiyhdistysliike nostaa järjestöllistä valmiuttaan, mikä perinteisesti on tarkoittanut lakkoja, mutta tällä kertaa se tarkoittaa myös hilloja, sillä SAK on teettänyt tämmöisiä purkkeja, joissa lukee, että poliittisia lakkoja. Ja ensimmäisen purkin kävi SAK:n puheenjohtaja Jarkko Eloranta ihan henkilökohtaisesti luovuttamassa Kesärannassa pääministerin virka-asunnolla pääministeri Petteri Orpolle. Korkki TV ei ota sen kummemmin kantaa tämän tempauksen järkevyyteen, mutta sen kai tässä nyt voi sentään todeta, että on tämä SAK:n tempaus aavistuksen verran onnistuneempi kuin se takavuosien tempaus, jossa näyttelijä Oiva Lohtander tempoi tai oikeastaan mässäili paahdettua kuuttia. Myös eduskunnan työ on ensimmäisen viikon luottamusäänestysten jälkeen asettunut, voisiko sanoa, tavanomaisiin uomiinsa. Ja kun kyselytuntia torstaina vilkaisi, niin siellähän oli ihan sinänsä tärkeitä, mutta tutun oloisia aiheita, kuten asumistuki, hyvinvointialueiden rahoitus ja koulukiusaaminen. Tämän viikon aiheista yksi on tietysti se, että entiselle pääministerille Sanna Marinille myönnettiin ero eduskunnan jäsenyydestä. Hän ponkaisi saman tien Lontooseen uusiin hommiin. Tämä ero näin vaalikauden alussa on herättänyt tietysti monenmoista parranpärinää ja etenkin ei-tamperelaiset ja etenkin ne, jotka eivät ikimaailmassa olisi Marinia muutenkaan äänestäneet, ovat kyselleet, että mitä mieltä tamperelaiset äänestäjät tästä ovat. No, tämähän nyt ei ole kovin kummoinen pohdinnan aihe edes, nimittäin eihän tämä viimeinen tempaus ollut tamperelaisille äänestäjille enää oikeastaan yhtään mitään, sillä se suuri järkytys tuli tietysti silloin, kun Marini muutti Tampereen Kalevasta Helsingin Töölöön. Yle töräytti maailmalle presidentti Gallupia ja jostain syystä jotkut kokoomuslaiset ovat olleet näreissään tästä kyselystä, vaikka sen tulos oli se, että Alexander Stubb, josta tulee kokoomuksen ehdokas, voittaa tämän vaalin toisella kierroksella. Tuon näreilyn syy taitaa olla siinä, että ensimmäisen kierroksen voittajaksi näyttäisi tulevan Pekka Haavisto. Ja olisiko sitten Haaviston menestys näiden epäilijöiden mielestä liian suurta, menee ja tiedä, mutta sen voi kyllä sanoa, että tässä on vielä 4 kuukautta aikaa vaaleihin, joten kyllä nämä kyselyt perinteisesti osaavat tässä vielä elää ja muuttua moneenkin kertaan. Sen sijaan jääkiekossa eli lätkässä, kuten täällä Helsingforsissa sanotaan, mikään ei näytä muuttuvan, kun aamulla vilkaisin sarjataulukkoa, niin siellähän oli 2 tamperelaisjoukkuetta kärjessä, joten unelma finaalia pukkaa taas kerran keväällä Tampereelle. No, Stubb on tietysti IFK-miehiä, mutta osaavat sitä muutkin. NKong, TBK, alttiin. Tammerfors.